Voidaan nyt nousta taas seisomaan ja kuunnellaan tämän päivän evankeliumi. Se on Johanneksen evankeliumin luvusta 13. Jeesus puhui opetuslapsilleen. Totisesti, totisesti, ei palvelija ole herraansa suurempi eikä lähettiläs lähettäjäänsä suurempi. Kun te tämän tiedätte ja myös toimitte sen mukaisesti, te olette autua. Minä en sano tätä teistä kaikista. Tiedän kyllä, ketkä olen valinnut. Tämän kirjoitusten sanan on käytävä toteen. Ystäväni, joka söi minun pöydässäni, on kääntynyt minua vastaan. Minä sanon tämän teille jo nyt, ennen kuin ennustus toteutuu, jotta sen toteutuessa uskoisitte, että minä olen se, joka olen. Totisesti, joka ottaa vastaan sen, jonka minä lähetän, ottaa vastaan minut, ja joka ottaa minut vastaan, ottaa vastaan sen, joka on minut lähettänyt. Tämä on pyhä evankeliumi. Jeesus Kristus no megumi to kami no ai to seirei no majibari ga anata gata Chidotomoni arimasioni. Aamen. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssa. Aamen. Tämä on aika jännä tilanne, kun on tottunut japanin kielellä saarnaamaan ja sitten kun suomen kielellä pitää saarnata, niin välillä tulee sellainen tunne kuohukin. Jotenkin sydämen kieli. Ja sama tunnekuohu tulee myös siinä, kun laulaa suomen kielellä virsiä. Palasimme perheenä Japanista tämän vuoden heinäkuussa, jossa olemme olleet siis vuodesta 2005. Ja kuinka ollakaan, tämän viimeisen 3 vuoden aikana iloitsimme siitä, että meidän lähettäjäjoukko on kasvanut. Ja saamme nyt sitten uudelta alueelta Suomea sitten esirukoilijoita ja lähettäjiä. Ja nyt voidaan olla sitten tervehtimässä teitä ja kiittämässä teitä ja iloitsemassa teidän kanssa siitä, että Jumalan työ etenee myös Japanissa. Maassa, jossa on todellakin vähän kristittyjä, mutta siitä huolimatta joka vuosi on ihmisiä, jotka kääntyy Herran puoleen ja katuu syntejään, ottaa vastaan syntien anteeksi antamuksen ja kasteen kautta pelastuksen lahjan. Se on upeaa, että tällä tavalla voimme olla yhdessä tässä työssä mukana. Kiitos siitä, että olet ollut rukoilemassa japanilaisten kristittyjen puolessa ja tukemassa sitä työtä, mitä siellä tehdään Länsi-Japanin evankelis-luterilaisen kirkon kanssa. Meille tämä Satakunta on uusi tuttavuus, mutta teille Japani ei ole uusi tuttavuus. Jos kansanlähetys lähti ensimmäiset lähetit ulkomaille 68, eli kansanlähetyshän perustettiin 67, 68 lähtivät sitten Japaniin ja Etiopiaan lähetit, ja tätä Satakunnastakin sitten lähtivät, oliko se 81 syyskuussa, jos nyt ihan oikein muistan, niin Ulvilan oman kylän poika Henry lähti sitten Taijan ja perheensä kanssa Japaniin. On upeaa, että olette tällä tavalla voineet olla rukoilemassa japanlaisten puolessa kaikki nämä vuodet. Mä olin Japanissa semmoisen Nishinomiya-nimisen kaupungin pienessä luterilaisessa seurakunnassa pappina, ja Asako oli sitten se toinen työntekijä, toinen palkattu työntekijä, opettaja, asianhoitaja, sielunhoitaja, pyhäkoulu vastaava, kuoro vastaava, jumanpalvelus, säästäjä ja niin edespäin. Kuten huomaatte, niin lähetystyöntekijällä on aika monta hattua ja aika monta vastuutehtävää. Se on hyvin monipuolista, varsinkin kun me vielä asumme siinä samassa rakennuksessa, missä seurakuntakin kokoontuu. Tämä työ Japanissa ei ole mitään suurten massojen kohtaamista. Yksi kerrallaan tapaamme ihmisiä ja kutsumme heitä mukaan seurakunnan toimintaan. On se nyt esimerkiksi vaikka lapsille suunnattu englanninkielinen leikkikerho,
niin siinä on ajatuksena se, että kun lapsi tulee sinne äitinsä kanssa, niin me sitten koetamme ja rohkaista, että äiti tulisi sitten johonkin toiseen seurakunnan tapahtumaan, joka on semmoiseen aikaan, kun lapsi on koulussa tai leikkikoulussa. Ja sitten koko ajan rukoillaan, että voi kun ne tulisi sinne kirkkoon Jumalan palvelukseen sunnuntaina. Ja sitten joskus käy niin, että joku haluaa kuulla lisää Jeesuksesta tai Jumalasta ja haluaa opiskella Raamattua, tulee Raamattupiiriin. Ja sitten joskus käy niin, että ihminen vastaa sydämessään tähän Jumalan hiljaiseen kutsuun. Jollekin se on tosi äänekäs ja iso kutsu, mutta vastaa Jumalan kutsuun ja aloittaa sitten papin kanssa kastekatekismuskoulun ja usein sitten jouluna ja pääsiäisenä voi viettää tämmöistä isoa, suurta ilojuhlaa, kun voidaan liittää uusi ihminen mukaan maailmanlaajaan uskovien perheeseen Jumalan lapseksi ja taivaan valtakunnan perilliseksi. Se on siis tosi upeata. Mutta pappi Suomessa, seurakuntapappi Suomessa tai Ruotsissa ja sitten pappi Japanissa, niin mun työ ei ollut todellakin sitä, että juostaan toimituksesta toiseen. Kasteet on laskettavissa kahden käden sormilla 16 vuotta, eikä se ihan täyteen tule. Hautajaiset on laskettavissa yhden käden sormilla. Häätkin menee yhden käden sormilla. Mutta koko tämän ajan niin Jumala on mukana ja se yksikin ihminen, joka pääsee osalliseksi Jumalan pelastavasta rakkaudesta, niin se on se syy, minkä takia sitä työtä jatketaan, vaikka se nyt näin ulkoisin mittariin näyttääkin aika vaatimattomalta. Tämän päivän teemahan on tämä Jeesuksen lähettiläät. Ei me ihan tätä suunniteltu silloin, kun katsottiin kalenterista 17. päivä 10. Mutta musta on aika osuva se, että lähetystyöntekijä kertoo kokemuksistaan Jeesuksen lähettiläänä. Lähetystyötähän voisi itse asiassa kutsua semmoisella nimellä kuin lähettilästyö. En tiedä, oletteko kuunnelleet näitä kansanlähetyksen podcasteja, mutta siellä on semmoinen podcasti kuin Lähetystyön takahuone. Suosittelen, ettikää sitä netistä ja kuunnelkaa. Nimittäin siinä viimeisimmässä jaksossa on kaksi lähetyslasta, jotka kertoo kokemuksiaan lähetyslapseudesta. Ja siinä tulee tämä, että ihmiset usein kun kuulee, että kun siis lapselta kysytään, että mitä sun vanhemmat tekee, jo ne on lähetystyössä. Ai lähetystyössä, onko se suurlähettiläitä? Niin tulee semmoinen niin kuin, no ei, mutta sitten kuitenkin joo, onhan ne vanhemmat ja ollaanhan me Jumalan lähettiläitä. Ei ehkä suuria, mutta ainakin pieniä Jumalan lähettiläitä. Jos mietitään suurlähettilästä, niin Suomen suurlähettiläs, vaikka nyt Tokiossa, niin hän edustaa Suomen hallitusta. Mutta hän ei edusta sitä hallitusta samalla tavalla kuin ministerit. Mitä ministerillä on valtuudet käydä neuvotteluja, vaikka nyt sitten Japanin ulkoministeriön tai viranomaisten kanssa. Mutta lähettilään tehtävä on välittää niitä viestiä, mitkä tulee Suomesta, hallitukselta tai jopa presidentiltä. Ja tästä suurlähettilään asemasta huolimatta hänen sanansa on vain, tai se on nimenomaan hänen sanansa, vaikka hän on vain lähettiläs, niin hänen sanansa on painoarvoltaan sama kuin Suomen presidentillä. Ja tämän takia suurlähettiläs ei puhu omiaan, hän ei lausu omia mahtavia mielipiteitään, vaan hän välittää sen viesti, minkä hän on saanut. Hänellä on valtuutus ja hän pitäytyy sen valtuutuksen takia edustamansa hallituksen linjauksessa, eikä lähde sooloilemaan. No niin, tämä on siis suurlähettiläs. No entäs tämä pieni lähettiläs, eli Jeesuksen lähettiläs. Mikä se tehtävä on? Lähdetäänkö sooloilemaan? Toivottavasti ei. Jeesuksen lähettilään tehtävä on se, että hän julistaa sovituksen sanomaa, evankeliumia. Sitä voidaan toki tiivistää monella tavalla, mutta yksi tiivistys on se, että Jeesus Kristus, Jumalan poika,
Hän on ottanut ristillä kantaakseen sinun syntiesi rangaistuksen. Hän kuoli ja hänet haudattiin, mutta hän nousi haudastaan, elää tänäänkin. Tämä Jeesus on valtuuttanut minut julistamaan sinullekin anteeksi antamuksen sanomaa. Sinä saat kaikki syntisi anteeksi. Ne on anteeksi annetut Jeesuksen nimessä ja veressä. Näin nyt esimerkkinä siitä valtuutuksesta ja viestistä, siitä linjauksesta, joka Raamatussa meille lähettiläille välitetään eteenpäin vietäväksi. Monessa asiassa vielä vajavaisen ja syntisen ja epätäydellisen lähetyssaarnaajan, eli yhden Jeesuksen opetuslapsen suusta tulevat sanat eivät ole vain lähetin omia sanoja, ajatuksia, vaan ne on Jumalan puhetta. Jeesus valtuutti opetuslapsensa hänen nimessään julistamaan syntien anteeksiantoa, ja se tarkoittaa sitä, että ne anteeksi julistetut synnit, siis anteeksi antaa Jumala, mutta siis sen Jumalan antaman anteeksi annon julistaa ja vahvistaa se lähettiläs, niin ne anteeksi julistetut synnit todellakin pyyhitään täydellisesti pois, niin että niitä ei muistella. Ja mitä Jeesus sanoi tästä lähettilään valtuutuksesta? Se on niin suuri, että Jeesus tässä tekstin lopussa toteaa: totisesti, totisesti, joka ottaa vastaan sen, jonka minä lähetän, ottaa vastaan minut, ja joka ottaa minut vastaan, ottaa vastaan sen, joka on minut lähettänyt. Ja näin sitä lähetystyössä seurakunnan paimenena joudun ihan joka päivä kilvoittelemaan saman asian kanssa. Ja kun ihminen katuu syntejä ja pyytää niitä Jeesukselta anteeksi, niin se synnin päästö. Ja sehän on sitten esimerkiksi Jumalan palvelusmessussa. On tämä synnin tunnustus, yhteinen synnin tunnustus, yhteinen synnin päästö. Niin siis tämän vastaanottaminen ja uskominen, niin se on sitä, että me otetaan vastaan itse Herra Jeesus, itse Isä Jumala. Ja tämän takia evankeliumin julistajana, Jeesuksen lähettilänä, se lähtee täältä. Joka päivä pitää kilvoitella ja pyytää ensin itseltä sitä anteeksiantamusta, mitä Jumala antaa. Eli tästä se lähtee, omasta sydämestä. En kai minä nyt, kun minä edustan Jeesusta, niin en kai minä sorru puhumaan omiani. En kai minä puhu semmoista, mikä hoituu sille kuulijalle haitaksi. Ja sitten kun toimitaan vieraassa kulttuurissa, vieraalla kielellä, niin jatkuvasti kokee semmoista pienuutta ja arkuutta, että en kai minä vahingossa opeta väärin. Pitäydynkö minä Herran Jeesuksen omissa sanoissa, joita Raamattu meille välittää? Sitä kyse ei myöskään ole pelkistään sanoista, vaan myös niitä teoista. Tämän päivän tämä evankeliumiteksti, niin se on itse asiassa loppukatkelma. Sitä ennen tapahtui jotain aivan mahtavaa. Jeesushan tietää, että hän on kuolemaisillaan, tai siis hänen kuolemansa on lähellä. Ja hän on kutsunut kaikki opetuslapset yhteen, ollaan ilta-aterialla. Jeesus tietää siinä vaiheessa jo, että Juudas on hänet kavaltava, mutta siitä huolimatta Juudaskin on siinä saman pöydän ääressä. Kaikki on koolla, Jeesus nousee ylös yhtäkkiä, kietasee pyyhkeen tähän lanteilleen ja alkaa pestä opetuslasten jalkoja. Hämmästyttävää. Ennen kuulumatonta. Ei opettaja saa pestä oppilaiden jalkoja. Pietari rupeaa siinä ensimmäisenä, että älä. Et sinä saa pestä minun jalkojani. Pietari kieltää, Jeesus varoittaa. Kuule Pietari. Haluatko sinä olla mun joukossa vai et? Johon sitten Pietari hätäisenä, taas kerran hätäisenä Pietari, muuttaa mielensä ja sanoo, pese kaikki, pese pää ja pese kädet, pese hartiat, pese mut ihan kokonaan. Eli mitä Jeesus opettaa? Minkälaisen esimerkin hän antaa?
Vaikka hän tietää, että hän on ylempiarvoinen, totta kai yhteiskunnallisesti opettaja on arvokkaampi kuin oppilas, niin hän haluaa antaa esimerkin siitä sydämen asenteesta, siitä sydämen rakkaudesta ja käytännön palvelusta. Jeesus sanoi, että minä annoin teille esimerkin, jotta tekisitte saman, minkä minä tein teille. Siitä se lähtee. Paitsi se sanallinen valtuutus, niin se esimerkki, minkä Jeesus antoi meille, niin se on se, mitä meidän pitäisi seurata ja se on se, mitä meidän pitäisi tehdä hänen lähettiläinään. No, aina se ei mene ihan kauhean hyvin. Joskus Nishinomiassa yritin tiskata astioita Jumalan palveluksen eteen hetken jälkeen. Ja kun sensei meni sinne keittiöön, rupesi tiskaamaan, niin kauhean hulina vastustus syntyi, että ei sensei saa pestä tiskata astioita. Ja no eihän se ole kulttuurisesti oikein sopivaa. Mutta sitten mä mietin sitä, että no pitäähän jonkun ne silti tiskata. Joskus onnistuin tiskaamaan, joskus en onnistunut tiskaamaan. Yleensä siihen tuli joku, joka sanoi, että ei nyt tämä ei käy. Mutta eihän ole mitään semmoista niin vähäpätöistä tehtävää, jota ei se seurakunnan työntekijänä saisi tehdä. On se sitten kadun lakaisua siinä kirkon edessä tai vaikka sitten näiden teekuppien tiskaamista. Tehtävänähän on Jeesuksen esimerkin mukaisesti olla palvelemassa lähimmäisiä ja kun jonkun se kerran pitää tehdä, niin miksen minä voi tehdä sitä? Eli me julistetaan Jumalaa suuria tekoja Jeesusta. Me julistetaan paitsi omilla sanoilla, niin myös omilla teoilla. Ja tätä työtä me voidaan tehdä luottaen siihen, että meidät on lähetetty ja valtuutettu olemaan mukana Jumalan lähetyksessä. Mutta on näitä karvaita kokemuksia, paitsi lähetillä, niin myös sillä ensimmäisellä Jumalan lähettiläällä, eli Jeesuksella. Jeesuksen kanssa siinä yhteisellä aterialla yksi opetuslapsista, yksi niistä, jonka jalat Jeesus pesi, niin tämä yksi tulisi kavaltamaan mestarinsa. Jeesus näki sen, Jeesus tiesi sen, niin siitä huolimatta hän osoitti sen rakkauden teonsa tätä Juudasta kohtaan. Opetuslapset eivät ymmärtäneet, eivät nähneet ennen kuin vasta jälkikäteen. Mutta varmaan siinäkin vaiheessa oli semmoinen pelottava ja järkyttävä kokemus, että ei voi olla totta. Yksi meidän omista, yksi meidän kavereista petti Jeesuksen. Ja sitten sen petoksen seurauksena seuraa kaukaa siitä, kuinka ei voi olla totta. Kuinka tuommoisen tuomion voi antaa. Ei Jeesus tehnyt mitään pahaa. Silti se tuomio koituu Jeesuksen kuolemaksi. Ei opetuslapset sitä silloin ymmärtänyt, mutta myöhemmin he ymmärsivät, että kaikille tällekin oli tarkoitus. Ja tämä aika hurja tarina, jos ajatellaan, että mitä kristinusko siis opettaa. Se opettaa sitä, että kuolemalla voidaan saada elämä. Eli Jeesuksen kuoleman kautta me muut saadaan elämä. Meidän ei tarvitse kuolla. Ihminen pettyy, ihminen pettää. Aina nousee niitä, jotka kääntyvät mestariaan vastaan. Ja jotenkin niissäkin tilanteissa musta on lohduttavaa se, että Jeesuksen hallintavalta ei lopu tähän. Jeesus hän tiesi, mitä hänelle on tapahtuva. Jeesus tiesi, että Juudas tulisi hänen kavaltamaan. Ja tänäänkin Jeesus tietää kaikki ne vastoinkäymiset. Kaikki ne vastoinkäymiset, mitä hänen lähettiläänsä joutuvat kokemaan. Me emme itse näe sitä lopputulosta. Tuntuu, että elämä pysähtyy, ei tästä ole jatkoa eteenpäin. Mutta Jeesus näkee pidemmälle. Jeesus ei meitä hylkää. Sen pimeämmänkin hetken kohdalla me tiedetään, että Jeesus kulkee meidän mukana. Ja mua rohkaisee henkilökohtaisesti se, että mä tiedän, että Jeesuksen ennustukset toteutuivat. Ne on totta. Se, mitä Jeesus sanoi Raamatussa, niin se tapahtui. Opetuslapset ymmärsivät tämän jälkikäteen. Nyt minä luen sitä nyt näin 2020-luvulla. Ja mä näen sen koko tarinan. Mä näen sen, kun Jeesus on tuossa, opetuslapset on tuossa. Ja me voidaan lukea niin kaikki sitä sen loppuun asti. Jeesus nousee
Jeesus nousee kuolleista, Jeesus menee taivaaseen. Ja ennen sitä, mitä Jeesus tekee? Hän lupaa aivan mahtavan asian kaikille opetuslapsille ja meille kaikille. Kaste ja lähetyskäsky. Osaatte kuulkoa. Matteus 28, 18, 20. Se oli mun wifi-salasana muuten tuolla Japanissa. Arvasit, kukaan Japana ei ikinä arvaa sitä. Matteus 28, 18, 20. Jeesus tuli heidän luokse ja puhui heille näin. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastakaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja tämä on se paras kohta. Katso. Minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Ajatelkaa. Jeesus on meidän kanssa joka päivä maailman loppuun asti. No niin, me ollaan lähettiläitä. Me julistetaan Jeesuksen sanoja. Me ollaan Jeesuksen valtuuttamia työntekijöitä. Ja kaikki ei mene hyvin. Tulee vastoinkäymisiä. Tuntuu, että mä oon ihan kauhea. Ei tästä tule mitään. Mut mitä sanoo Jeesus? Minä olen sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun asti. Ja tämän takia mä en heitä pyyhettä kehään. Mä jatkan. Me jatkamme. Ja te voitte olla tässä. Tekin omalta osaltanne mukana tässä, sillä Jeesus on joka päivä meidän kanssa maailman loppuun asti. Jatketaan tätä Jeesuksen tietä yhdessä. Katse kohti taivasta.